Terve taas. Mä tuossa viime videon lopussa mainitsinkin, että mulla meni tuo jarrusatula irti tästä näin kesken matkan. Mitä siinä kävi sitten loppupeleissä, niin oli se, että varmaan jo tuo alempi pultti oli irronnut. Olinko jättänyt löysälle sitten, kun kasasin tätä viimeksi, tätä pyörää iskarihuollon jälkeen. Niin se on varmaan irronnut sieltä ja sen jälkeen sopivasti niin täryttänyt, niin hajosi ja murtui tuo kannake, mihin se jarrusatula tulee kiinni. Tämän valmistaminen on tietenkin lopetettu, 2009 vuosimalli. Pelkkää jalkaa ei enää saa. Ja oikeastaan tätä varaosana, jos mennään hankkimaan, niin silloin kuuluu tämä putkikin tässä mukaan. Eli se tulee tuo jalka ja putki samassa. Ja sen hinta on semmoinen 350 € suurin piirtein. Sitäkään ei meinaa mistään saada. Kyselin vähän ulkomailta ja muualtakin ja joka paikasta ei oota. No muutamasta nettikaupasta käytettynä löytyi. No, sitten olin yhteyksissä TTM Factoryin Forssaan ja heilläkin oli tommonen purkuosana, joten nyt on purettu iskari pyörästä irti ja heitetään se tonne auton kyytiin ja lähdetään kohti Forssaa. Jahas, reissu on alkanut. Se on kello 5 aamulla ja nokkautetaan nyt sitten kohti Tamperetta ja siitä Forssaa. Lähdetään katsoa, että miten iskarin korjaus onnistuu. Ei mitään, kun kovaa ajoa, niin päästään joskus perillekin. Jahas, sitten nelostielle ja toivotaan, että tässä olisi vaikka kesänopeusrajoitukset saatu paikalleen, niin matka joutuisi pikkusen nopeammin. Mutta omalla tuurilla, niin täällä pohjoisessa niitä ei vielä ole pistetty, mutta toivotaan, että olisi. 300 kilometriä Jyväskylään, niin siinä on ensimmäinen hyvä etappi, niin sen jälkeen he ei ole enää pitkästikään jäljellä tuonne Tampereelle. Sitä on Forssaan päästy ja nyt olisi enää 7 kilometriä matkaa tuohon TTM Factoryn pihalle. Pitkä oli matka, mutta eiköhän se ole sen arvoinen, jos saadaan toi iskari taas kuntoon ja päästään viikonloppuna ajelemaan. Joo, perille päästyä iskari mukaan ja lähdetään katsomaan mitä sille voi tehdä. Niin siellä on ihan tommonen joku kova liima tuolla välissä sitten. Mutta mikä siinä tulee? Tuleeko sulla tohon joku kiinni? Tää nopeus on. Okei.
Siitä puuttuu tässä kierteet. Niin se on helpompi, se on varmaan silti on siinä tuossa paikka. Niin. No, katsotaas kohta. Pienellä lämmittämisellä. Niin. Joo. Mä ajattelin, että se on semmoista, että seuraavaksi haetaan lekaa ja hakea taas. Joissain malleisena on semmosia, että tonne menee semmonen lukkoruuvi tonne kierteeseen. Ne on niinku pahoja. Joo. Tää on sinänsä simppeli, kun on vaan noin oikeus kierpannut. Siellä olikin sitten kilo hiekkaa vielä. Joo. No. Siihen aletaan tekemään reijät nyt seuraavaksi. Ei ole silleen kotona, kun ryöpillä yrittäisi värjysyttää menemään. Niin se tosiaan niin alkaa kasvaa niin kuin kaikki siemenet juotuu paremmin sinne. Jos on kaikille niin... No niin, kuulkaas. Se on siinä. Ei muuta kuin takaisin Oulua kohti. No niin, se olisi nyt TTM-faktorilla käyty ja palveluhan oli loistava, niin kuin olettaa sopii. Saatiin vaihdettua se. Muutamia ongelmia huomattiin sitten, kun tuota vaihtoa tehtiin, niin itsellä kun toi enduro-pyörä, niin siinä on tietenkin nopeusmittarin anturille se paikka. Ja tässä tämä jalka nyt, mikä laitettiin, niin se on tuosta motocross-pyörästä todennäköisesti. Niin siinähän ei ole sille nopeusmittarin anturille omaa paikkaa ollen. Me porattiin siihen reijät kuitenkin valmiiksi ja muuta. Ja katsoa nyt, että mahtuuko se siihen paikalleen, se anturi. Ja jos se ei mahdu, niin sitten pitää vielä kotona niin työstää sitä sen verran, että ottaa siitä sen pari milliä pois, mitä se anturin paksuus oikeasti on siinä. Mutta eipä siinä mitään. Jatketaan juttua, kun päästään kotiin jo. Lähdin tästä Forssasta ajelee nyt Oulua kohti. Meillä meni tossa semmonen tunti 40 minuuttia. Saatiin toi homma tehtyä. Tuli noita muuttujia matkassa. Nyt tästä kun lähtee ajelee, niin illaksi pääsee kotiin ja sen jälkeen katellaan sitten, että jos huomenna saatais pyörää jo kasaan päin. Mutta toi tietenkin sitten, jos sitä pitää alkaa työstämään sitä tasoa vähän, niin siinä mulla saattaa kestää aika, kun ei ole niin hyviä työkaluja. Suuret kiitokset TTM-faktorin porukalle. Oli ilo asioida teidän luona ja isot suositukset. Mädissähän on TTM-faktorin iskaripaja ja iskarikoulutuksia ja muita, niin niihinkin kursseille kannattaa osallistua, jos ei ole toi iskarihomma hallussa, niin kuin ei ole itselläkään. Että munkin pitäisi kyllä, paljon pitäisi tuohon iskarihommaan perehtyä siinä mielessä, että miten se säätö toimii ja millaiset erot siinä on. Pyörän käytössä muuttuu kuitenkin aika paljon, jos sä saat sen iskarin säädettyä itselle sopivaksi. Mutta ei mitään. No niin, nyt jatketaan kohti Oulua ja katsotaan sitten, kun päästään perille. Se on morjesta.
it's not for me. Cause I need my freedom like I need my air to breathe. And I need a renegotiation. And we need to figure out a way to. Terve, kotiin päästy, kuten näkyy. Lunta satelee taas, mutta asiaan. Tosiaan tässä alkuperäisessä jalassa niin oli tämmönen nopeusanturille paikka. Ja porattiin kyllä noin reijät ja tehtiin kaikki sillä lailla kuntoon. Mutta kuten näette, niin tämä on matalampi kuin tämä. Niin nyt meidän pitää tuosta työstää muutamia millejä pois. Ja lähdetään tekemään sitä. Oli tuossa paikallinen osaava kaveri, joka lupasi auttaa tässä hommassa. Niin lähdetään katsomaan. Kiitoksia. Oi oi pojat, kuulta näyttää hyvältä. Onko uusi? Tari anturillekin paikka saatu tuohon jalkaan tehtyä ja kyllä se hienosti menee, kun on kunnon laitteet. Onneksi menin kysymään tuosta paikalliselta kaverilta, jolla on vehkeet ja pelit ja rensselit ja on tehnyt kaikkea ammattilainen näissä hommissa, niin sieltähän löytyi aikaa ja intoa tehdä tuo noin, niin nyt on kaikki tehty ja saadaan alkaa asentelemaan takaisin tuota iskaria paikalleen. Aikamoinen show tuli tästä iskarihommasta. No niin. Nyt on aika kasata ja pyörä ja eheinkin tässä jo tuo iskari laittaa tuohon paikalleen. Nyt seuraavaksi laitetaan tuo nopeusanturi tuohon noin paikalle ja sitten tuo jarrusatula taas. Lähdetään katselemaan, että miten se onnistuu ja miten meillä onnistui tosiaan tämä nopeusanturi paikan tekeminen. Tämä nopeusanturihan tulee tähän näin kiinni, niin katsotaan onko nuo reijät edes sinne suuntaan. Toivottavasti ne osuisi niin suhteellisen hyvin kohilleen, niin ei tarvitsisi niin alkaa kikkailemaan sen enempää. Joo, kyllä se on puut, että saa tuon jarrusatulan takaisin kiinni edellistä. Meni rikki, niin nyt hain uudet. Tässä tulee lukite jo valmiiksi mukana ja 25 newtonia. Olkaa tarkkana, että tulee oikeasti kiristettyä. Että ei tarvitse tehdä tätä samaa showta muitte kuin minä. Laitetaan nuo pultit kiinni ja lähdetään testailemaan. Se olisi
pyörä kasassa, kävin tuossa testinenkin heittämässä. Ja kyllä semmonen homma, että tuo etulevy sen verran vatkaa tuossa noin, että se menee vielä vaihtoon mulla. Pitää tuosta Supermoto-vanteesta ottaa tuo etujarrulevy tuohon noin ja ostaa sitten uusia. Mutta että vaihdetaan se vielä, niin sitten homma on Buenos Aires. No niin, siinäpä se Supermoto-vanne olisi, niin otetaan se tuosta sisälle. Ei muuta kuin sisälle päin sitten, niin viedään nuo sinne ja lähdetään hommiin. Tästä se lähtee. Näitäkään ei pidä tosiaan ihan tolkun kireellä olla. Se oli muistaakseni 14 newtonia vaan, mutta loctiteilla, niin se pitää pitää. Nyt meikä on vähän neuroottinen näiden momenttien suhteen sitten. Teen rikki mikä kuuluu löysälle. Se on 14 newtonia, niin ei se kyllä ihan hirveän paljon oo. Se on kyllä. Ei paljon tarvitse kääntää. Mutta se varmaan se lukitse siinä pitää sen verran sitten. Varmaan tulisi käännettyä, jos ei olisi momenttia vaan, niin jonkun matkaa vielä tiukemmallakin. No niin, se olisi pyörä kunnossa. Toivon mukaan lähdetään koeajolle vielä, mutta luulisin, että nyt alkaa olemaan kaikki kunnossa. Ei enää kanittanut tuo jarrulevykän, niin eiköhän sillä nyt päästä taas tämä kesä ajamaan. Oli tämä aikamoinen homma, että ei kannata ihan ehdon tahdoin lähteä tämmöiseen. Mutta ei mitään, nyt varusteet päälle ja koeajolle. Tämä video on hyvä lopettaa tähän näin, että sama paikka missä vehkeet hajosi. Ei muuta kuin kanavaa tilaukseen, jos tämmönen yleinen sekoilu tämän moottoripyörän kanssa kiinnostaa. Näitä mulle aina sattuu kaikenlaista koko ajan, niin varmasti löytyy kontenttia myös tulevaisuuteen näiden korjaustenkin tiimoilta. Mutta toivottavasti nyt päästään ajelemaan. Meillä on tuossa, ei nyt, mutta sitten seuraavalla viikolla, pari viikon päästä, niin ajatus lähtee ajelemaan vähän tuonne Haukiputaan suuntaan, niin sieltä seuraava kerran sitten semmonen ajeluvideo. Se on morjesta ja nähdään taas seuraavilla videoilla.